Olisiko tommonen? Hyvää päivää kaikille! Tervetuloa katsomaan Q&A-videota! Hyvää päivää kaikille ja tervetuloa meidän Q&A-videoon. Ja minä en ole täällä tänään yksin, vaan seurassani on... Minä! Eli Jaakko täällä kameran toisella puolella. Kyllä. Jaakolla on vähän huonompilaatuinen mikki, mutta kai te kestätte. Pakko teidän on. Pakko on, mutta ei kai siinä. Mennään vaan suoraan kysymysten pariin. Kusetynpäs, ellen jopa sanoisi aivan pitkutin silmät päästä ja vedin nokasta. No, kuitenkin käyhän katsomassa myös tänään jouluaattona julkaistu normaalia pidempi My Hardcore Car video, jossa lopussa kerrotaan tärkeä tiedote. Sitä ei kannata kuulkaas missata. Täällä tulee ensimmäinen kysymys. Missä tapasitte? Tapasitte. Mehän tavattiin koulussa. Yläasteella oliko 7 luokka? Niin. 7 luokan eka päivä, kun oli ekan kerran näin Jaako ikinä. Niin. Niinhän se oli. Niinhän se oli. Seuraavaksi, mistä saatte idean alkaa tekemään YouTubea? No musta tuntuu, että se idea tuli vähän siitä, että tietenkin kaikkihan on pienenä halunnut olla tubettajia. Kaikki on halunnut olla. Minähän ensimmäisenä aloitin tekemään YouTube-videoita ja Vilja tuli siitä sitten kuukausi ehkä jäljessä. Niin. Ja sitten jossakin vaiheessa mä kyllästyin tekemään yksin videoita ja sitten mä tiesin, että Vilja tekee videoita. Ja sitten mä kysyin, että aletaanko tekemään yhdessä videoita. No siinäpä sitten alettiin tekemään yhdessä videoita. Niin. Ajatteko pelaamaan My Winter Caria, kun se tulee? Tietenkin. Miksi me ei alettais? Se on niinku, mehän odotetaan sitä kun kuuta nousevaa kumpikin. Ja tietenkin siitä sitten tulee videoita. Varmaan, mulla on sovittu varmaan, että Jaakko aloittaa sen sarjan. Mutta sitten ehkä mä myös aloitan omaa sarjaa jossain kohtaa. Juurikin näin. Onko teillä mopoa tai onko ollut? Joo. Mulla on ollut mopo. Mulla ei. Oletteko pelanneet My Summer Carin läpi ja jos olette, niin kuinka monta kertaa? No, se on nyt sitten vähän taas, että miten kukakin määrittelee, että miten My Summer Car on vedetty läpi, mutta mun mielestä se menee siihen, että sitten kun suskin saa, ne suskihommat saa, tulee se käytännössä outro, se rolling screen juttu. Niin sitten se on varmaan vedetty läpi, niin olisinko mä nyt ehkä kahdesti. Yhdesti off-kamera ja yhdesti sitten tossa MHC:ssä. Sitten onkohan mä nyt sitten varmaan virallisesti vetänyt se silleen 5 kertaa. Nyt on sulle koistettu kysymys. No niin. Miksi Vilja on niin ajamaan? Onko mä? Elää mene sinne. Ei! No niin, seuraava kysymys. Miten teidän kaverisuhteet alkoi ja miten teidän kaverisuhteet alkoi ja menee? Alkoja menee. No sehän alkoi silloin 7 luokalla, kun istuttiin samaan pöytään. Niin, tai no, musta tuntuu, että meidän luokanvalvoja pisti mut istumaan sinne pöytään, mutta ehkä ihan hyvä. Paulikinhan on myös meidän ihan lapsuuden kavereita, tai ainakin minun ihan nuoruusajan kavereita. Niin me istuttiin samassa pöydässä Paulin kanssa ja sitten Vilja pistettiin istumaan siihen meidän viereen. Kyllä. Siitä se sitten lähti. Niin. Nytten tulee taas My Summer Cariin liittyvä lempi MSC, NPC, ajoneuvo, rakennus ja tehtävä. Lempi NPC, en mä tiedä voiko se olla mikään muu kuin Teimo. Ajoneuvo, no ei sekään voi olla mikään muu kuin Satsuma, rakennus. Tää on muuten paha, mikäköhän se olisi? Mä sanon Teemun kauppa. Teimon kauppa. No sanonko mä sitten, että koti? Tehtävä, heinäpaali. Heinäpaalityö! Mitä pitää tehdä? Paras tehtävä on oikeasti varmaan ne latoautojen viennit, mutta niistähän ei oikeasti tuu mitään tehtävää, niin oikeasti. Mä sanon, että Rindeli siihen katauskonttorin eteen vie Tuo on paras tehtävä, se Rintellin mikä se nyt sanoo? Se on tämä sabotointi, en mä tiedä voiko sitä silleen sanoa, mutta se kuitenkin se tehtävä. Miten kauan ootte olleet kavereita? Kauan. Ootteko Vilja ja Jake veljiä? Ei. Ootteko ollut kavereet paljon ennen YouTubea? No, kyllähän me oltiin. Niin. Olitteko hyviä koulussa? No mä olin silleen aika keskihyvä. Silleen päättötoikkari. Olisiko se ollut joku 8,3? Mulla se oli sitten keskivertoa vähän parempi. Olisikohan ollut tasa 9 keskiarvoa. Joo. Mikä on lempiauto ja lempi MSC-hahmo? Mehän vastattiin näihin. No, mikä on mikä on lempiauto? Lempiauto.
Jos niinku, no auto ylipäätään, niin Toyotat on hyviä. Sen mä oon sanonut vaikka kuinka monessa livessä. Ei oo sun pora. On sekin hyvä auto, mutta ei se ole paras auto. Mä sanon, että Mercedes W124, ainakin hienon näköinen. Kyllä. Ylipäätään Mersut. Tuleeko IRL videoja, tykkäätkö banaanista? Tulee. Tykkään. Samat sanat. Nyt tulee Viljolle uusi kysymys. Miksi Viljo ei osaa puhua? No siis, osaahan mä nyt, kun sä opetit mua. Ei siinä. Menen Jummo. Mikä tässä on? Menen Jummolle muomaan. Mä en saa puhua enää. Voiko joku opettaa mut puhumaan uusiksi? No mä opetan sano R, A, P. R, A, P. Mikä sana verbissä on? Verbi. Milloin pelasitte ensimmäistä kertaa Maisumerkaaria? 3-4 vuotta sitten. Milloinkaan mä oon pelannut? Varmaan kuin 7 vuotta sitten. Joo. No kuitenkin sitä on kauan. Mitkä speksit teidän koneessa on? Se selviää teille vielä joku päivä. Joku päivä vielä. Mitä editointisovellusta käytätte? DaVinci Resolve ilmaisversiota. Se on Juuri hyvä näin. kaikille. Kaikki, jotka haluatte tehdä jotakin, niin tehkää sillä. Voitteko pelaa Fortnitea? Fortnitea. Me ollaan pelattu Fortnitea. Mä en tiedä, mä en oo ainakaan videolla varmaan ollut, mutta Jaakko on tehnyt. Meillä on yksi Fortnite-video meidän kanavalla, että Älkää käy kattoo. älkää, please. Kaipa sitä joskus vois pelata jossain striimissä tai livessä vaikka. Montako tuntia ootte pelannut Maisumerkaaria? Denver. Jaakko sitten ton verran. Mikä on paras energiajuoma? Nokko. Mä en oikein mitään muuta juo kuin sitä. Hyi saa. Monster Ria Punch. Hyi saa. Onko Maisumerkaar-peli? Kyllä. Milloin jakee Face Reveal? Sitten kun mun naama näkyy. Olisiko satunnainen MSC-fakta tähän väliin? Nykyään Teimo laittaa kassan kiinni jossain kusetsan päälle kaupassa. Mikä on paras kahvi? Kyllä mä sanoin, että se on joku juhlamokka. Mä olin sanomassa, että juhlamokka. Mä sanon Löfbergin puolitumma tai semmonen 4 vahvuinen kahvi. Oletko ihminen? Kyllä. Mitkä on teidän lempiruuat? Mä sanon, että niinku, jos otetaan laajemmalla skaalalla, niin joku thaimaalainen tai joku aasialainen tai itämaalainen ruoka. Kaikki semmonen on meikän mieleen, mutta jos pitää sanoa joku simppeli, niin sitten ihan oman peruspaitsi. Mulla on oikeasti aika sama vastaus. Missä päin Suomea asuutta vai asutteko peräti tuolla meidän itänaapurin maassa? Ei asuta itänaapurissa, me asutaan Pohjois-Pohjanmaalla. Se ehkä saattaa tunnistaa murteista. Hyvää joulua, kysymysmerkki. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Kyllä. Kuuluuko ananaspizza? Mulla on tämmönen kanta, että jos joku tuo mulle pizzan, jossa on ananasta, niin en mä sieltä ala sitä nyppimään pois, mutta en mä ite myöskään kyllä tilaa pizzaa tai tee pizzaa, missä on ananasta. Ei se kuulu. Ajatteko te pelata joskus jotain tarinapelejä, kuten God of War? Erittäin hyvä kysymys. Varmaan joskus ehkä jotakin vastaavaa. Lempielokuva. Onko mulla lempielokuvaa? Nyt on paha. Nyt niitä on paljon hyviä myös. Ja paljon huonoja. Autot 2. Siis ei oo oikeesti parempaa vastausta tuohon entä tuo. Kumpi teistä on todennäköisemmin myöhässä ja miksi? Minä. Mä en oo ajoissa. Niin, siinäpä se. Niin. Jaakko on todennäköisemmin myöhässä ja syy on se, koska se on. Jos teillä olisi yhteinen projekti ilman rajoituksia, mitä tekisitte? Lähettäis Japaniin. Siis lähettäis Japaniin ja sieltä kuvattais vlogeja sitten. Loppuelämään. Eipä siinä. Jos kanava loppuisi huomenna, mitä jäisi eniten ikävä? Vähän mun pitää... Mikä se on? Audiota buffata, että se toi kuuluu, mutta... No siis... No ehkä niinku palaute, semmonen, että saa tehdä videoita tästä, että joku kattookin ne. Niin. Että joku edes niinku etäisesti voisi nauttia näistä videoista, niin sehän on se kaikista paras Niin. video. Jos muuten sinä näet tämän videon ja oot tykännyt tähän mennessä, niin jaappas jollekin kaverille, niin tää video saattais levitä eteenpäin ja me saatais vähän lisää katsojakuntaa. Se olisi erittäin mukava asia. Painakaa tykkäys. Painakaa tykkäys ja tilatkaa kanava. Liittykää J+V-jäseneksi. Mikä on teidän mielestä aliarvostetuin video? Yksi aliarvostetuimmista
Mä sanon Lethal Company Suomen ennätys. Toi. Mä olin sanomassa just samaa. Lethal Company Suomen ennätys. Jos sä näet tämän videon, sä käyt katsomassa tämän videon jälkeen sen. Koska mä käytin siihen aivan liian paljon aikaa siihen verrattuna, että kuinka paljon se sitten saavutti ihmisiä. Mitä sillä olisi alle 1000 näyttökertaa, ehkä jopa joku 100. Nyt tulee vielä viimeinen kysymys. Jos sä antaa yhden vinkin aloittavalle tubettajalle, mikä se olisi? Mä sanoisin, että lähde tekemään sitä, mistä sä tykkäät oikeasti tehdä, koska me ajettiin itsemme vähän tämmöiseen nurkkaan tämän kanavan kanssa. Ainakin tällä hetkellä nyt ollaan vähän semmosessa huonossa tilanteessa, kun me alettiin tekemään pelkästään My Summer Car-videoita, ja nyt meidän katsojakunta on pelkästään My Summer Car-katsojia, ja mikään muu kuin My Summer Car-videot ei saa yhtään näyttökertoja. Ja semmonen yleinen vinkki, niin mieti aina 2 kertaa ennen kuin julkaiset mitään. Niin, sekin. Että jos sua oikeasti yhtään epäilyttää, että haluatko sä oikeasti tehdä mitään, haluatko pistää itseäsi esille, niin älä pistä. Hei, täällä on vielä yksi viimeinen kysymys. Paljonko maksaa jäsenyys? Jake plus Filjo jäsenyys, eli J plus V Lite jäsenyys maksaa vain 99 senttiä kuussa, ja sillä saat aika mukavasti lisäherkkuja. Eli saat nimesi viereen tällaisen merkin. Pääset käyttämään näitä kaikkia emojia meidän kommenteissa ja live-chatissa. Näet kaikki videot ennakkoon, paitsi shorts-videot. Pääset katsomaan kanavan historian ensimmäisen My Summer Car-videon, ja nimesi näkyy jokaisen videon lopussa. Sitten taas jos haluat vielä vähän lisää, löytyy se perus J plus V-jäsenyys, joka maksaa 2,99 € kuussa. Sillä saat nuo kaikki Liteen edut, ja lisäksi näet vain jäsenille tarkoitettua sisältöä, pääset mukaan vain jäsenille pidettäviin live-striimeihin, ja sun kommenttiin vastataan huomattavasti todennäköisemmin. Eli jos haluat tukea meitä, ostahan tuo Lite-jäsenyys, mutta jos haluat vielä vähän ekstraa, liity ihan perusjäseneksi. Muistakaa tilata kanava ja tykätä videosta. Ja tilata tykkäysnappi ja kanava pistää tykkäykseen. Jakakaa kaverit. Jakakaa meille teidän kaverit. Joo, kiitos. Tämä video ehkä oli tässä näin ja me nähdään seuraavassa videossa. Olisiko se tässä näin? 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 Ai mitä? Käy päälle! Käy päälle!